Terve, terve. Ai tämäkin se tuli tarkistettu, että se kuuluu. Tää on 8 minuuttia kestää tuo. Operaattori tuolla sanoi, että pitäisi 5 minuuttia supista. Leikkauks! Linjan mukaista. Nimeni on Erkki Hiipakka ja tämä kestää noin 8 minuuttia. En osaa laulaa, siksi huudan. Meillä on hätä, hallitus on mätä. Meillä on hätä, hallitus on mätä. Me uskoimme demokratiaan ja muutokseen, mutta jouduimme katkerasti pettymään. Hallitus haluaa, ja se kyllä kehtaa, jatkaa edellisen hallituksen tuhon tietä uusin mairein selittelyyn. Nyt muka täytyy säästää lasten, vanhusten, sairauden hoidosta ja niin edelleen, että sitten parin vuoden päästä voidaan saada rahaa uudenlaisiin kärkihankehoitoihin. Taitaa potilas kuolla ennen kuin apu ehtii perille. Minä huudan, hallitus, lopettakaa tietoinen valehteleminen. Lopettakaa itse petos. Tunnustakaa, että kestävyysvajeesta ruikuttaminen on väärän veropolitiikan peittelyä. Että valtion velka ei ole syömävelkaa, vaan se on tulon siirto pankstereille ja hyväosaisille. Ymmärtäkää tosiasiat oikein. Älkää vääristelkö niitä. Tunnustakaa, että teillä on väärät tavoitteet. Ne ovat uusliberalismin tavoitteita, jotka keinottelevat jokapäiväisellä leivälläkin ja jopa nälkään kuolevilla lapsillakin. Intiassa ollaan jo vaatimassa ruualla keinottelua rikoslain alaisuuteen. Tunnustakaa, että Milton Friedmanin uhkapeliteoriaan perustuva libertalistinen monetarismi ei voi olla vastuullisen ja kestävän talouspolitiikan perustana. Margaret Thatcherkin jo 1988 sanoi, tätä hän ei hallitse pirukaan. Tunnustakaa, että oikea ratkaisu tähän tässä hullun myllyssä on, että heti otetaan käyttöön Suomen markka ja palautetaan Suomen Pankin itsenäisyys EKP:n talutusnuorasta. Samalla on myös mitätöitävä Maastrichtin sopimuksen pykälät 123 ja 124, joissa Suomi typerästi sitoutui ottamaan lainaa vain yksityisiltä pankeilta. Mikä typeryys! Minä huudan, globaali paradigma on nyt väärä. Eli idea, minkä mukaan me ojennumme tässä elämässä. Se on muutettava heti. Se on vapautettava rahajumalan papiston, pankstereiden ja talouskasvu uskonnon petoksesta, kulutushysterian helvetistä. Minä huudan, hallitus, nyt on aivan uudenlaisen talousajattelun aika. Ihmisyyden arvot on pantava päällimmäiseksi ja luovuttava rahajumalan palvonnasta. Jokaisella on oltava asiallinen toimeentulo. Eli tavoitteeksi on otettava täystyöllisyys. Työaikalaissa on siis määrättävä päivittäiseksi työajaksi 6 tuntia vuorokaudessa plus miinus joustot.
Joku on sanonut, että palkkoja ei tarvitse laskea, jos 3 vuoteen ei koroteta palkkoja. Työvoiman viranomaiset varmasti innokkaasti suorittavat järjestelyt. Näin on tehtävä välittömästi ja lopetettava toisten syrjäyttäminen. Syrjäyttäjät, te tulette vielä katkerasti katumaan typeryyttänne, jos te ette nyt ota lusikkaa kauniiseen käteen ja lopeta toisten päähän potkiminen. Kun maassa on 500 000 työtöntä ja joku vieläkin kehtaa puhua työajan pidennyksestä, hän on käsittämätön housuviisa kusija ja sopimaton hoitamaan yhteisiä asioita. Sipilän vaalimainoksessa luki, Sipilä rakentaa oikeudenmukaista Suomea. Siltä ei nyt näytä. Hän voi aloittaa oikeudenmukaisen Suomen rakentamisen muuttamalla osakeyhtiölain 1 luvun 5 pykälän epäoikeudenmukaisuutta ruokkivan sisällön. Rehellistä yhteiskuntavastuunsa tunnustavaa yrittäjää tukevaksi ja palauttamalla Suomen markan, joka on ehdoton edellytys sille, että Suomessa voidaan taas aloittaa oikeudenmukaisen, yhteisvastuullisen yhteiskunnan rakentaminen. Keskinäisen huolenpidon kannalta Suomi on sopivan kokoinen yksikkö, EU:n varkaiden byrokratia. Raha on vain väline, joka helpottaa ihmisten ja yhteisöjen välisten taloustoimien sujumista. Raha ei saa olla jumalamme, jonka alttarille kaikki uhrataan. On väärin, että sitten panksteri papisto lakejoinen piilottaa uhrilahjat aarresaarilleen, lue veroparatiiseihin. Tämän valheuskonnon hurmossaarnaaja Milton Freeman sai villitä USA:n TV:ssä 1970-luvun lopulla. Hänen rahoittajansa olivat Chicagon uhkapeliluolien mafiossot. Siellä Jörn Varluskin kävi pyhän sanan kuulossa ja kehtasi tässä taannoin vieläkin kehuskella, että hän sai vanhan linjan pankkiirin Mika Tiivolan pään kääntymään tähän hulluuteen. Ja mitkä olivat seuraukset Suomessa? Katastrofaaliset. Petollisen kuplan puoltaneet pankit pelastettiin. Yksityiset ihmiset ajettiin ahdinkoon ja 10 000 yrittäjää itse murhiin. Tällaista helvettiä nykyhallitus on taas kehittelemässä. Syksy Räsänen siteeraa William Gibsonia ja toteaa, nyt politiikassa vallitsee näköalattomuus, puuttuu näkemys nykyisen kaoottisen talouden tuolle puolelle, EU:ssa ja globaalisti. Nyt tarvitaan kuva yhteisestä tulevaisuudesta ja kaikkien ihmisarvoisen elämän toteutumisesta. Mitä sanoin väärin? Korjatkaa se. Torilla tavataan. Kiitos.